mä teen 3. osan, sekoittelen erilaisia juttuja slimiin. Ja tänään me tehdään tällä slimilla, koska viime jaksossa me tehtiin Tigerin slimilla, joten nyt on vähän erilaisia slimeja tai tavaroita. Mutta toivottavasti pidätte sitä. Ja tämä valaistus on hyvempi mitä viimeksi, koska nyt mä oon saanut mun lamput hyvemmin mitä ne viimeksi oli. Ja mun mikki on taas hävinnyt, joten joudun nyt puhumaan vähän kovemmin ja mun nenäkin on tukossa ja mä näytän ihan sairaan vaalalta, niin kuin mä tossa sanoinkin, että on valaistus hyvemmin. Sori tää surkuupoisa tausta taas, sillä tää on vieläkin tässä, ja mä vois laittaa vaikka KHL tohon härpätykseen. Ja sitten, sori, tää ei oo taaskaan muuttunut siitä, joten mutta me otetaan taas täältä. Ja viimeksi otettiin täältä, mutta nyt me otetaan taas sieltä, koska lisätään tähän erilaisia, mutta me otetaan erilaisia juttuja, tästä voi tulla ihan mitä tahansa. Ja tää on tehty kaupallisessa yhteistyössä YouTuben kanssa. Mutta pidemmittä puhetta, mennään videoon. Ensiksi laitetaan slime tuohon pöydälle. Ja otetaan taas randomisti. Oh my god. 2 pinniä. Siinäkin tuli pinnit, mutta nyt on vähän erilaisempi slime ja tää on vähän pienempi, tai aika paljon pienempi, niin ei tiedä miten se sitten reagoi. Mutta mä pistän aina näin, koska sitten se jää siihen kiinni. Okei, tää on niin pieni, joten nää ei ehkä mahdu tänne. Tai en tiedä. Olen katsonut liikaa. Pakapa sai pari päivää sitten 100 004 tilaajaa. Jee. Onneksi olkoon pakapa. Mutta mutta ei onnistu, tämä ei tule onnistumaan, sillä ei näitä irtoa heti tästä slimesta, kun tää on näin pieni. Ja mä oon vähän muuttanut tätä, sillä me kokeillaan aina vaan 3 juttua, niin enää 2, koska mulla ei riitä aika. Ja lupaan tehdä tästä vähän enemmänkin, sarjaa kuin 10. Mutta otetaan taas randomisti. Pompula, missä on lanko? Mä luulen, että tää on vähän hyvempi, mitä nää on ollut tässä 2 sarjan välillä. Tai 3 ja 1 sarjan välillä. Ei tähän edes jäänyt jälkiäkään. Miksi ne reagoi tolleen? Oikeesti. Yksi tubettaja on tehnyt tästä videon. Se ruoka-aineita kyllä 10 jaksossa lisätään 500 eri ruoka-ainetta. Tää voisi kaataa. Mut joo. Sitten yksi vielä, ja se on vähän kauempana. Niin kuin me kakkossarjassa laitettiin väriä, niin nyt laitetaan tähän vähän väriä, koska vaikka se on samanlainen juttu, mitä tuossa oli, niin sitten kuitenkin mä haluan laittaa tähän, koska tämä ehkä reagoi vähän erilaisemmin. Noin. Nyt tossa on, mä en tiedä näistä, mutta tossa on. Oh my god. Okei, tää menee pilalle. Mä tunnen, että tää menee hyvemmäksi. Oikeesti. Miksi kaikki muut reagoi
huonommin, mutta sitten tästä tuli kumisempaa ja vetisempää ja tahmeempaa. Mutta tästä tuli kuitenkin, tää on vielä slaimia. Mä en tiedä, jos tämä laittaa jääkaappiin tai pakastimeen. Oh my god, tässä tuli pomppisa ja sitten tästä kuuluu äänet. Kannattaa laittaa tussia Crash-slimeen. Oikeesti. Mutta tää video olisi purkissa nytten. Ja seuraava video voi olla ihan mikä tahansa. En muista painaa monti-nappulaa. Ja laita myös peukkua alas, jos et tykkää mun videoista. Ja muista ihan mitä vaan. Vaikka käytä mielikuvitusta. Vaikka laita, että oot ihan kakka tai rubelmalla sanalla. Tai voit vaikka laittaa, että ja muista tilata muuten kanava ja laita kello päälle, koska sitten sä tiedät, mikä video tulee. Ja video voi tulla vaikka yölläkin, joten jos oot sellainen, että en mä oikein haluaisi laittaa kelloa, mutta mä haluan tilata silti, niin älä kuitenkaan, sun ei ole pakko laittaa videota. Ja kohta tulee oven ääni, koska sitten tulee mulle vierailta. No niin, nyt tuli oven ääni, joten hyvä, että lopetan nyt. Joten kiitos kun katsoit. Paina moti-nappulaa ja se olisi ensi video.